mennäänkö kysymyspatteristoihin? Niitä sieltä varmasti nousee erilaisia. Tuolla on kaksi mikrofonia molemmilla laidoilla ja Minna vähän johdattelee. Joo, kiitoksia Arja, ja todellakin nyt olisi mahdollisuus tässä, meillä on noin tunti aikaa, niin esittää joko ihan tarkentavia kysymyksiä näille meidän pitchaajille ja näistä eri kehittämiskokonaisuuksista, tai sitten ihan kommentoida tätä kokonaisuutta, ja jos ei ole nyt halunnut tuonne seinälle nostaa näitä lyhyitä haasteita, niin myös tuoda erilaisia asioita esille. Että ihan nyt kun tuota seinää katsoo, niin sinnehän on nostettu todella tärkeitä asioita, että nimenomaan koskien nyt tätä lapsistrategiaa ja paljon näitä muitakin sisällöllisiä kysymyksiä. Toiset on hyvinkin isoja, kuten esimerkiksi tämä, miten tämä sisote-yhteistyö saataisiin jatkumaan, mutta ihan tuonne menetelmätasolle, että tämähän on hienoa, että me ollaan saatu näin paljon kommentteja. Mutta todellakin nyt sana on vapaa ja mä yritän mahdollisimman demokraattisesti huomioida puheenvuoropyynnöt ja mielellään puhutaan nyt siihen mikrofoniin juurikin senkin takia, että meillä on nyt etäyhteyden päässä myös ihmisiä, niin kaikki sitten päästäisiin kuulolle, että kuka haluaisi aloittaa tämän kommentoinnin kyselyn, niin nostakaa kättä ylös, niin saatte mikrofonin käyttöönne. No niin, sieltä, ole hyvä. Tervehdys ja kiitoksia alustuksesta Hilkka Kemppi ja Päijät-Hämeen LAPesta, toimintakulttuurin muutoksesta. Ehkä nostasin nyt tämän tiedolla johtamisen yhdeksi kokonaisuudeksi. Ja mä pohdin tuossa alustusten kohdalla, että jokainen palikka etenee vähän eri tavalla ympäri Suomea, mutta kuitenkin etenee. Ja se tarve on niin ilmeinen, mutta miten me saataisiin nivottua tämä semmoiseksi kokonaisuudeksi niin, että kunnat eivät ikään kuin valitsisi, että nyt me otamme tämän ennakoivan päätöksenteon, mutta lapsibudjetoinnin jätämme sitten tuleville vuosille ja näin yksi kerrallaan. Eli kokonaisuutta tiedolla johtamisesta vielä kaipaisin. Voisitko vielä tarkentaa sitä, että miten sä oot ajatellut, että kuka tai mikä taho, onko sulla itsellä ajatusta siitä, että miten sen voisi toteuttaa? No tässä äsken käytiin keskustelua, että THL jo niin kuin on miettinyt vähän sitä kokonaisuutta, että jonkinlaista reittikarttaa tai ajatusta siitä, että miten asiat nivoutuvat toisiinsa. Mutta ehkä sitten on kyse meistä maakunnallisista LAPE-ihmisistä, että miten ne saadaan sitten käyttöön, ne reittikartat. Mutta ehkä tähän ihan tämmöistä ideointia myös kaipaan, että erilaisia näkemyksiä siitä, että miten tämä kokonaisuus saadaan selväksi ja näkyväksi. Onko tähän edelliseen puheenvuoroon liittyen ideoita tai kommentointia? Tämä on tosi tärkeä asia, että tähän varmaan tarvitaan eri tahojen näkemyksiä. Mutta ihan muutkin puheenvuorot on tervetulleita. Syvä hiljaisuus. Joo. Joo, koska mä ymmärsin, että Hilkka kysyi niin kuin sitä toimintakulttuurin kehittämisessä olit mukana ja että miten tämä niin kuin näyttäytyisi kokonaisuutena, eli kun siellä oli se lapsivaikutusten arviointi, lapsibudjetointi ja sitten se lasten hyvinvointitiedon parempi käyttäminen, sitä päätöksenteossa ja lasten hyvinvoinnin seuranta, niin nämähän on, kaikki itse asiassa on niin kuin tähän lapsen oikeuksien sopimuksenkin hyvin tiivisti kytkeytyviä, että puhutaan tämmöisistä lapsen oikeuksien sopimuksen niin kuin täytäntöönpanotoimista, että mitä niin kuin julkisen vallan pitäisi tehdä, että arvioida päätösten vaikutuksia lapsiin. Ja se lapsibudjetointihan on myös niin kuin talouden päätösten lapsivaikutusten arviointia. Että se ehkä niin kuin tavallaan tulee sitä kautta, että hoksataan, että täytyy niin kuin miettiä, että mitä näillä rahoilla on saatu aikaan. Ja, mutta että sen niin kuin oivaltamista, että lähdettäisiin miettimään, että mitä näillä rahoilla on saatu aikaan, niin sitä hidastaa se, että tällä hetkellä on vähän niin kuin vaikea saada selkoa siitä ensinnäkin jo, että no mitenkä paljon rahaa lapsiin on laitettu.
koska ne jakaantuu eri budjetteihin ja eri momenteille ja eri järjestäjille. Ja sehän on niin kuin tässä lapsibudjetoinnissa se ensimmäinen vaihe, että yritetään niin kuin ylipäätään saada selville, että mistä kaikista tuuteista sitä rahaa on mennyt. Ja sitten seuraava vaihe se, että no, käytettiinkö tämä raha järkevästi, kustannustehokkaasti tai saatiinko sillä tuloksia aikaa. Niin tämä on ehkä sillä tavalla vielä vaiheessa tämä lapsibudjetointi, että me ei ole oikein niin kuin tätä kokonaisajatusta välttämättä osattu viestiä, että tässä on ollut niin monta semmoista, tämä on ollut niin kuin monimutkaisempaa kuin me ollaan kuviteltukaan. Ja ehkä sillä tavalla voi ajatella sitä, jos me mietitään niin kuin vaikka maakunnan kantilta, niin helposti niin kuin päättäjät sanoo, että no miksi me nyt vaan näitä lapsibudjetointia mietitään, että miksi ei mietitä jotakin muuta. Niin sehän on osa niin kuin tämmöistä, niin kuin, jos ajatellaan vaikka sukupuolivaikutukset budjetissa, niin se on ihan sama asia, että yritetään niin kuin saada selvää, että miten ne rahat on vaikuttanut sukupuolten tasa-arvon kannalta. Että onko ne edistänyt vai haitannut vai ei ole vaikuttanut mitään. Että se on niin kuin tapa avata sitä budjettipäätöksentekoa läpinäkyvämmäksi. Ja ikään kuin se voi ajatella, että se on myöskin hyvän hallinnon väline. Että koska helposti otetaan kunnan budjetti käteen tai tulevan maakunnan budjetti tai se valtion keltainen kirja käteen, niin ei sitä saa mitään selkoa, että mihin nämä rahat on oikeasti mennyt. Tai se vaatii niin kuin hyvin paljon osaamista. Niin voi niin kuin markkinoida sitä lapsibudjetointia tai budjetin sukupuolivaikutukset niin kuin sillä näkökulmalla, että tästä päättäjät saa paremmin selkoa, että mihin ne rahat on mennyt. Ne lapset ja vanhemmat ja kuntalaiset saa paremmin selkoa, että mihin ne rahat on mennyt. Ja ikään kuin toimitaan niin kuin hallinnossa avoimemmin. Että tämmöistä, niin kuin, nämä olisi hyvä kytkeä siihen tämmöiseen hyvän hallinnon periaatteisiin maakunnassa ja tämmöiseen kansanvaltaisuuteen ja läpinäkyvyyteen. Mutta Niina, sä oot miettinyt sitä tiedolla johtamista, että, ja THL:llähän on siinä tärkeä rooli, että miten ne kaikki tieto, mitä meille lapsista kertyy, että kuinka se saadaan sinne hyvinvointikertomusten ja raportointien osaksi, niin sähän voisit miettiä jossain kohtaa vaikka siitä sanoa sitten jotakin. Siellä on puheenvuoro, ole hyvä. Pekka Kuru, hankeagentti Varsinais-Suomi ja lupa auttaa muutosohjelma. Mä olisin siitä sillanrakentamisesta niin tuonut esille ja kysynyt, että miten me voitaisiin varmistaa nyt jo tämän vuoden syksyllä 19, niin siellä lastensuojelun avopalveluiden ja myös sijaishuollon näkökulmasta ne järjestelyt ja ne kehittämisaskeleet, joita pitäisi tehdä kohti esimerkiksi seutukunnallista yhteistyötä. Ja se arki on niin haastava kuntien tilanteessa, että sellaisten loikkien tai kehitysaskeleiden tekeminen on aika vaativa prosessi ja aivan välttämätön siitä, että miten me päästään liikkeelle, kun maakuntarakenne lähtee liikkeelle. Starttiin. Ja että löytyisikö tässä vaiheessa, että sitä seudullista yhteistyötä lähdettäisiin mahdollisimman nopeasti tiivistämään. Se on ensimmäinen kysymys ja näkökulma, mutta se toinen liittyy, kun olemme voimakkaammin siirtymässä systeemiseen asiakastyö viitekehykseen. Ja jossa aikaisemmissa keskustelussa on ollut esillä se, että me tarvitaan systeemisen organisaation ja johtamisen kulttuurin vahvistamista ja kulttuurin muutos siinä. Et me voidaan aika hienoja systeemejä rakentaa ja osaamista, menetelmiä ja palveluita, mutta jos me ei samanaikaisesti muuteta tätä organisaatiokulttuuria ja johtamiskulttuuria, niin tämä haasteellisuus lisääntyy ja tämä asia vie oman aikansa, mutta siitä aika vähän keskustellaan ja toivoisin, että se lähtisi voimakkaasti liikkeelle myös näissä areenoissa ja maakuntatasolla ja ministeriötasolla. Joo, kiitoksia tästä. Tämä oli erittäin, erittäin tärkeä nosto, koska tässä ei tule todellakaan tapahtumaan niin, että yhtäkkiä vaan kaikki kummallisesti onkin ja tapahtuu siellä maakunnissa, vaan tässä on tämä siirtymävaihe ja pitää jo sitten miettiä sitä. Mutta että, ole hyvä Aulikki, jos sulla on nimenomaan tähän, niin mielellämme kuulemme, missä meidän mikrofonit nyt kulkee. Ihan pieni hetki.
Ole hyvä, Aulikki. Joo, kiitos ensinnäkin ihan kaikille noille esittäjille. Tämä on valtava niin kuin tietopaketti tämä aamupäivä. Tämä nyt osittain liittyy tiedolla johtamiseen ja osittain pikkusen kuntienkin tilanteeseen, nimittäin sen kuormitusta käsittelevän työryhmän seuraava tehtävä kesäkuun loppuun mennessä on todella tehdä tämä tiekartta kuntapohjaisesta lastensuojelusta maakuntapohjaiseen. Ja me mietitään juuri nyt niin kuin sitä kysymystä. Ja se, mikä mä tässä haluaisin vaan nostaa esiin, on se, että musta tuntuu entisenä tietysti kunnan virkamiehenä, että hirveän tärkeä ja olennainen on se, niin kuin se mahdollisimman hyvä tieto siitä oman maakunnan lapsista ja nuorista. Me hyvin helposti tulee kuitenkin se lähestymistapa, että me puhutaan tästä meidän tekemisestä ja meidän toimenpiteistä ja hallinnosta ja muusta. Mutta ennen kuin me tiedetään ihan, että mitkä on kunkin maakunnan lapset ja nuoret, minkälainen profiili, minkälaiset palvelut, ketkä siellä on suuressa palvelutarpeessa, kellä on niin kuin tosi vaikeita ongelmia, niin on vaikea niin kuin saada ihmisiä sitoutumaan siihen lapsinäkökulmaan. Et mun mielestä se, mitä nyt niin kuin olisi hirveän hyvä sekä tietysti kuntien puolella antaa kaikki se tieto, mikä niin kuin siellä on, mutta ennen kaikkea siellä maakuntatasolla laatia semmoinen niin kuin kuvaus siitä oman maakunnan lapsiväestöstä, ja sitten nostaa kunnianhimon tasoa pikkusen, että me halutaan, että meidän maakunnan lapset voi hyvin. Koska se pitää, kukahan täällä sanoi, viittasi jo siihen, että se yhteinen näky eri ammattikunnille ja eri organisaatioille ei synny tästä palveluorganisaatiosta, vaan se syntyy siitä lapsesta ja nuoresta. Ja sen takia tämä on tosi niin kuin tärkeä, että se sitoutuminen lasten hyvään elämään niin on mahdollisimman vahva, kun siirrytään uuteen organisaatioon. Joo, kiitos Aulikki. Mites olisiko meidän lastensuojelun Päivillä tai Pialla tähän systeemiseen otteeseen jotain kommentoitavaa? Joo, kiitos tuosta seudullisen yhteistyön tarpeen esille nostamisesta ja Aulikin työryhmässä tosiaan tämä maakunnallistaminen on nyt jo otettu agendalle, mutta sitten voisi sanoa, että kannattaa myös vertaisoppia, että olen esimerkiksi itse tullut tietoiseksi siitä, että Etelä-Pohjanmaalla tehdään jo erinomaista suunnitelmaa esimerkiksi tämän lastensuojelun systeemisen toimintamallin maakunnalliseksi käyttöönottamiseksi, että varmaan näistä kaikista hyvistä kokemuksista, mitä nyt jo on meneillään, niin kannattaa ottaa opiksi, mutta on samaa mieltä siitä, että nämä palveluverkkoasiat ja maakunnallistaminen on kovin ajankohtaisia nyt ihan näillä näppäimillä ja niihin pitää kyllä alkaa keskittää huomiota. Joo, kiitos Päivi. Onko täällä joku Etelä-Pohjanmaan lastensuojelusta tänään paikalla? Valitettavasti ei näy olevan, mutta Jukka Mäkelä pyysi seuraavaa puheenvuoroa. Ole hyvä Jukka, mikrofoni. Täällä oli Katjalla. Oliko Katjalla? Joo. No anteeksi, mä en huomannut siis. No otetaan ensin sitten Katja ja sitten Jukka. Joo, mulla ajatus karkaa, jos ei pääse sitä ääneen lausumaan, mutta niin ihan tähän niin kuin Aulikkiinkin jatkoksi, että joo, kun on tieto ja tietoperusta, niin sitten on hyvä silta siitä, että miten toimitaan. Ja mä huomasin tuolta, että oli tullut kysymys, että luo luottamusta suojelle lasta vaatii aikaa ja resursseja, jotta kokonaisuuden voit käydä läpi. Esim. Koululla ei ole aikaa eikä resursseja. Miten tämä ristiriita muuttuu Lapen myötä? Ja tämähän nyt, mä oon oikein ilahtunut tästä kysymyksestä, koska se, että se luo luottamusta verkkokoulutus, se ei ole mikään perinteinen koulutus. Se ei ole tiedon suihkuttamiseen tarkoitettu alusta, vaan se on enemmänkin yhteisöllinen valmennusalusta. Ja se, että te teette jo sitä, tai Lapen hengen mukaisesti tätä joka tapauksessa tulisi tehdä, mihin se verkkokoulutus on välineenä. Eli sehän on nimenomaan vastauksia siihen, että miten me toimitaan niissä, miten me oikeasti ja aidosti toimitaan niin, että lapsi ja perhe on siellä keskiössä ja kämmenellä lähtökohtana. Miten me tehdään ihan kaikilla tasoilla yhteistyötä sillä tavalla, että jatkamisen mahdollisuus säilyy, on se sitten asiakas. Pinnassa, on se poliittisen päätöksentekoon yhteistyökumppaneiden kanssa.
Eli sen verkkokoulutuksen ajatus on nimenomaan, että sitä ei suoriteta yksin läpi ja haeta tietoa, vaan se on apuväline siihen, että mistä meidän oikeasti meidän työyhteisössä, mistä meidän pitäisi puhua meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, koska se on myös tietoon perustuvaa ja tunnistettu ne haasteet, mitä siellä on. Ja sitten pahimmissa tapauksissa lapset ja perheet on sitten niitä sijaiskärsijöitä sitten niistä yhteistyöongelmista. Mutta siis tämän vuoksi Päivi Lindberg tuossa korostikin sitä, että esimiehet on keskeisessä roolissa. Esimiehet tuntee oman työyhteisönsä, työntekijät, tarpeet ja silloin, siksi heillä on niinku siinä vastuu, että okei, että nyt mä tunnen tämän verkkokoulutuksen, miten mä voin tätä johtaa, tämän hyödyntämistä ja mikä on järkevää. Ei ole tarkoitus, että nyt vaan on joku verkkokoulutus, joka suoritetaan läpi, vaan se, että miten tämä voi palvella meidän mun työntekijöitä, miten tämä voi palvella meidän tekemää yhteistyötä. Eli tämä on vähän semmoinen itsereflektio. Mä näen tämän, että niin kuin toimintakulttuurin muutoksen näkökulmasta keskeinen asia, että esimies on se, joka tutkii ja tarkkailee millä tavalla, ja sitten lähdetään yhteisesti, dialogisesti rakentaa sitä, että mikä. Ja jos me mietitään, että siellä on vaikka luottamuksen rakentaminen tai asiakaslähtöisyys tai osallisuus, me kaikki tunnistetaan se, että niihin on hyvin helppo vastata, että joo, tämä toimii meillä. Meillä yhteistyö toimii tai meillä toimii tämä, että lapsi on keskiössä. Mutta sitten kun me lähdetään yhdessä miettimään niitä konkreettisia käytännössä tapahtuvia asioita, hyvää tarkoittain käy niin, että huomataankin, että eipäs esimerkiksi olekaan näin. Ihan pienet asiat. Mulla tulee aina mieleen, jos saa sellaisen yksinkertaisen havainnollistavan esimerkin sanoa, kun omassa kotikunnassani, mulla on siis 4 lasta, niin siellä tehtiin, mä olin silloin valtuustossa itse ja tehtiin päätös tämmöisen kellokortin, varhaiskasvatuksen kellokortin käyttöönottamisesta. Ja se perusteltiin silloin valtuutetuille, että tämä on nimenomaan perheille tosi hyvä juttu. No totta kai se meille perusteltiin hirvittävän hyvin ja se äänestettiin käyttöön otettavaksi. No sen jälkeen mä jäin valtuustosta pois ja sitten oman nuorimman lapseni kohdalla sit se tuli viime syksynä käyttöön. Ja mä oikein pysähdyin miettimään, että mikä tässä on sitä lapsi- ja perheystävällisyyttä. Ei sillä ole tässä muodossa, miten se meillä toteutuu, mitään tekemistä. Mun pitää vaan muistaa kirjata etukäteen hoitoajat. Taas yksi lisää asia Vilma ja muiden Mike Lapeen ja nimehuuteen lisäksi, mitä mun pitää muistaa. Ja sitten sen lisäksi mun pitää muistaa, jos tulee joku tunninkin poikkeama, niin käydä muuttamassa ne. Ja sitten pitää muistaa leimata lapsi sisään ja leimata lapsi ulos. Mikä asia siinä on? No mä ymmärrän sen. Kyllä se vaikuttaa siihen henkilöstösuunnitteluun. Millä tavalla resursseja käytetään hyödyntää henkilöstömitoitukseen. Mutta ei se ole lapsi- ja perheystävällistä toimintaa. Eli mikä on verkkokoulutuksen näkökulma? Niin on se, että te oikeasti, te jotka tunnette sen oman toimintakenttänne. Niin kuin Aulikki sanoi, te tiedätte tai pitäisi tietää te asiakkaat, lapset ja perheet, jotka asuu, niin silloin te pystytte miettimään, että miten tämä aidosti, miten meillä olisi hyvä aidosti miettiä. Ja tämä on sitten vaan väline siihen, että te pääsette pohtimaan ja keskustelemaan niitä teemoja. Hyvä, kiitos. Kiitos Katja, anteeksi vielä, että en huomannut. Vilkuttakaa voimakkaasti, jos haluatte puheenvuoron. Ole hyvä, Jukka. Joo, täällä oli pari tärkeää kysymystä liittyen opetustoimien Et joko LAPE 2 OPH OKM on mukana alusta asti ja joko kohta puhutaan oppimisen tuesta osana hyvinvointia. Ja nämä varmaan liittyy niin kuin nyt tähän tulevaan LAPE 2.0 ja lapsistrategian, että lapsistrategian ja kun lähtökohtainen ydin on ollut juuri yhdyspinta työryhmän työ, jossa opetus- ja kulttuuriministeriön niin kuin edustama niin kuin se massiivinen osa lasten ja nuorten perus elämän arkea on ollut oleellisena mukana. Eli kuulisin mielelläni Marja-Kaisa, Hanne, Katja, teitä, että onko teillä se, ja voitteko te kuvata ihmisille, että miten nyt OPH, OKM on tosiaan niin kuin mukana. Mutta ennen kaikkea mä itse olen niin kuin erityisen iloinen siitä, että lapsistrategiaa ollaan luomassa, koska se on ensimmäistä kertaa sellainen niin kuin koko meidän niin kuin valtioneuvoston lähtökohta sille, että lapset ja nuoret ja heidän erityinen ikään kuin arvonsa meidän yhteiskunnalle. He on meidän niin kuin ainoa todellinen uusiutuva henkinen resurssi, niin että siihen satsataan yhteisellä tasolla ymmärtäen, että tätä sivistyksen ja sote, niin kuin sivi-sote on mun mielestä paljon parempi sana kuin sisote, koska sivi korostaa sitä, miten niin kuin valtava
niin kuin osuus sillä on lasten ja nuorten arjessa. Ja miten tämä sivisote niin kuin ajattelu voi jatkossa vahvistua ja varmistaa hyvän arjen. Mut jotenkin mä olisin mielelläni kuullut teiltä kommentteja näihin huoliin, joita tuossa on nostettu esiin. Joo, sopii, ole hyvä. Joo, täällä ei näytkään olevan muita pyyntöjä. No, niin kuin täällä on nyt monen kertaan todettu ensinnäkin, niin näin niin ikään, että ylipäätään yhdyspintaraportti kaikkine keskeisine esityksineen on LAPEn jatkon kannalta erinomaisen tärkeä dokumentti. Ja se, mikä on hienoa, niin ministerit ovat yhteistyössä linjanneet, että kaikkia keskeisiä toimenpideesityksiä, mitä yhdyspintaraporttiin sisältyy, viedään eteenpäin hiukan eri foorumeilla, hiukan eri tavoin ja ehkä aikataulullakin, mutta viedään eteenpäin. Lapsistrategia sieltä keskeisenä, se on nyt tullut mainittua. Mutta toinen, minkä nostasin ja johon on tullut jo ihan selkeä vihreä valo, että sitä toimeenpannaan, niin on nämä LAPE-akatemiat, joista jo kerrottiinkin, että käynnistyvät tänä syksynä, kiertävät siis kaikki maakunnat, eli toteutuvat samalla konseptilla tavallaan kuin maakuntakierrokset. Ja sisältöjä niihin tullaan suunnittelemaan tässä aivan lähiaikoina. Pari alustavaa keskustelua sisältöihin ja niiden suunnitteluun liittyen on käyty. Mutta nyt sitten tulen esimerkiksi siihen OKM ja OPH:n rooliin jatkossa. Ministerit pitivät hyvin tärkeänä, että opetushallitus on LAPE-akatemioiden suunnittelussa, organisoinnissa ja toimeenpanossa aktiivisesti ja vahvasti mukana. Ja se on jo yksi merkittävä osoitus minusta siitä, että kuinka jatkossa tätä tehdään ja viedään eteenpäin nimenomaan SIVI-SOTE-yhteistyöllä. Eli opetushallitus mukana suunnittelemassa LAPE-akatemioiden sisältöjä ja toteuttamassa toimeenpanemassa niitä. Hyvä, kiitoksia. Jos Katja jatkat, niin. Kiitos. Hanne tuossa aika hyvin kiteyttikin nämä jatkosuunnitelmat opetus- ja kulttuuriministeriön ja opetushallituksen osalta tähän yhdyspintaselvityksen toimenpiteisiin liittyen. Ehkä sen voisin vielä mainita, että se on totta, että opetus- ja kulttuuriministeriö tuli vuosi sitten jälkikäteen tai vähän jälkijunassa mukaan tähän LAPE-työhön, ja se on tietysti näkynyt joiltain osin varmasti, mutta muun muassa tämän yhdyspintaselvitystyön jatkon osalta ollaan nyt sitten vahvemmin mukana, ja mitä ylipäänsä kärkihankkeen tai muutosohjelman osalta sitten jatkosta päätetäänkin, niin siitä keskustellaan yhteistyössä OKM ja STM:n kesken. Kiitoksia, Katja. Olisitko vielä jompikumpi teistä voinut kertoa vähän tarkemmin näistä LAPE-akatemioista, että nyt ne on tullut tällaisella maininnalla, että voisiko sitä pikkasen taustottaa, että mistä on kysymys ja mihin niillä pyritään? No, LAPE-akatemioilla viime kädessä varmasti pyritään siihen, että se yhdyspinta sivistystoimen ja sote-toimen, eli kuntien ja maakuntien välillä jatkossa toimii. Pyritään siihen, että syntyy pysyvät toimivat rakenteet sille ja semmoiset säännönmukaiset toimintamallit siihen yhteistyön tekemiseen. Ne tulevat olemaan ikään kuin koulutuksellisia tilaisuuksia, mutta niin kuin sanottu, että en lähde tässä kohtaa arvailemaan niitä koulutustilaisuuksien sisältöjä tarkemmin, koska niitä sitten vasta suunnitellaan yhteistyössä, mutta että tavoite on nimenomaan tämän ikään kuin yhteisen työn yli sivistys- ja sote-toimen niin tekemisen vahvistaminen. Niin, jopa kyllä varmasti. Eli kun nyt sitten käynnistyy tänä syksynä, niin sehän on myös merkittävä ikään kuin tämmöinen LAPEn siltaaminen. Eli varmasti viisitte tänä syksynä järjestettävässä LAPE-akatemiassa, niin luodaan myös katsaus siihen, että mitä on nyt LAPEssa tähän mennessä saatu aikaiseksi, mitä viedään sitten eteenpäin, niin edespäin. Mutta ja tosiaan, jokaisen maakunnan alueella tilaisuus tänä syksynä, 2 näillä näkymin ensi vuonna ja 1 vuonna 2020 keväällä.
Vielä semmoinen, että kun tosiaan tämä on, ettei me nyt tätä ihan tietenkään improvisoida, että me nyt tämä keksitään, mutta ei näissä aina kerätä niin hirveän paljon suunnitella, kun sehän on vasta syksyllä. Mutta tätä tehdään yhdessä tämän SOTE-muutoksen tuki, mitä Sinikka Salo johtaa, tehdään niin kuin sen organisaation kanssa. Että se ei ole niin kuin vaan LAPE-muutosakatemia, vaan se tulee niin kuin sieltä, mikä se on, maakuntien integraation muutos. No kuitenkin, että se tulee niin kuin sieltä isommasta tuutista. Ja heidän kanssa nyt sitä mietitään. Ja toki niin kuin nämä LAPE-sisällöt tietenkin otetaan huomioon, ettei niin kuin aleta taas uutta pyörää keksimään. Mutta sitä, joo, ja sitten sitä nyt ollaan niin kuin mietitty, että voitte vaikuttaakin, että varsinkin ministeri Grahn-Laasonen toi esille, kun näitä ideoitiin, että olisiko se hyvä se LAPE-akatemia olla tavallaan niin kuin semmoinen oppimisprosessi, että ei sinne vaan niin kuin tulla 5 kertaa koulutuksiin ja lähdetään pois ja sitten, että siinä välillä ei tapahdu mitään, vaan että olisiko se semmoinen, että jos siellä on niin kuntien keskeiset, just vaikka sivistysjohtajat ja sitten maakunnan päättäjät ja sote-johtajat ja nuorisotyö- ja vapaa-ajan ja niin johtajat, niin heillä on niin se, ne LAPE-akatemioilla ikään kuin tuotetaan siitä maakunnasta semmoinen yhteinen niin näkemys, että miten täällä meidän lapset voi, niin kuin Aulikki sanoi, ja mitkä täällä on ne ongelmat ja mitä meidän pitäisi tehdä ja mitkä on meidän vahvuudet ja miten me kukainenkin täällä sitä asiaa viedään eteenpäin ja miten tämä palvelukokonaisuus toimii. Että se, me ei olla sitä vielä keritty niin kaikkia prosessoimaan, mutta tämä oli niin kuin yksi ajatus, mikä voisi olla siinä sen koulutusprosessin tämmöinen tehtäväorientoituneisuus, niin se auttaisi sitten tätä tulokseen pääsemistä. Jos vielä jatkan tässä tämmöisenä vuoropuheluna, niin näiden LAPE-akatemioiden suunnittelun tueksi, niin yhdyspintaraportin selvityshenkilöthän jo esittivät, että siinä LAPE-akatemioiden suunnittelussa olisi tällainen taustaryhmä. Että tässä nyt nostettiin, että sitä tehdään suunnittelutyötä opetushallituksen, LAPE-toimijoiden ja SOMU-yksikön kesken, mutta tarkoitus on, että on vielä laveampi taustaryhmä, jossa olisi esimerkiksi toivon mukaan Kuntaliiton, järjestöjen edustusta, kenties jonkun LAPE-maakunnallisen hankkeen. Sitä täytyy tarkentaa, mutta toki vielä THL ilman muuta. Tällainen laveampi taustaryhmä tukemassa sitä suunnittelutyötä. Joo, nämä olivat tärkeitä kysymyksiä ja lisätietoja tästä, että miten tämä prosessin eheys saadaan tässä kehittämistyössä toimimaan. Mutta palaisin tähän samaan keskusteluun liittyen tähän Pekka Kurun kysymykseen tästä seutukuntien yhteistyöstä, että miten tämä, sitten mä itsekin tässä niin kuin ääneen pohdin, että jos on olemassa joku tällainen sote-muutostyön tuki, joka ymmärtääkseni sitten aika läheltä liippaa, että vähän niin kuin enemmänkin, että miten näitä kunnallisia palveluita sitten saadaan siirrettyä sinne maakunnan hoidettavaksi, että olisiko tähän jotain ajatusta? Joks mikrofoni nyt sitten, tuotko mikrofonin sieltä vielä takaisin? Mä mietin nyt, että olisiko täällä sitten jossakin maakunnassa, jos olisitte miettineet vähän enemmän sitä palveluverkkoa ja seutukunnallistamista, niin joka osaisi antaa esimerkin, koska sehän on, niin kuin Aulikin Kananoja, tämä ratkaisut lastensuojelun kuormitukseen, niin se yksi ehdotushan oli, että jokainen maakunta alkaa työstää semmoista omaa toimenpidesuunnitelmaa. Eli kyllä se niin kuin täytyy sillä maakunnassa alkaa sitten maakunnan sote-muutosjohtaja ja sitten kuka siellä on lastensuojelusta vastaava, lastenpalveluista vastaava, niin lähtee miettimään, että miten se täällä rakentuu, se vaikka tiimi. Että, koska jos siellä on paljon pieniä kuntia, niin eihän sieltä pienestä kunnasta nykyiselläänkään mitään tiimiä synny, vaan täytyy niin kuin muodostaa varmaan jonkunlainen niin kuin seutukunnallinen ajatus, tai että mikä sitten kenelläkin on se. Et mä tiedän, että ootteko siellä lastensuojelun verkostoissa vielä miettineet sitä asiaa, että mitenkä te tukisitte tätä maakunnallista. Niin, Pekka halusi jatkaa tähän niin, me ollaan, liittyen. Niin, ollaan pohdittu ja rakentamassa semmoista pilottien kautta, että meillä on 7 seutukuntaa Varsinais-Suomessa.
hyvin erilaisessa tilanteessa kukin seutukunta, jos ajattelee Turun kaupunkia ja sitten on, sit on saaristoalueet. Ja että jokainen seutukunta tavallaan muotoilisi oman mallinsa ja ratkaisunsa ja tuntisi omat lapsensa. Samalla tavalla, että maakunta huolehtii omista lapsistaan. Ja nämä periferiasijoitukset ja se, että sosiaalityöntekijä niin kuin kuluttaa niin ison resurssin, ison ajan ja kuormitukset tulee siitä pirstaloituneesta palvelujärjestämisen ja sen työskentelyn niin kuin puutteellisista rakenteista. Nyt lähettäisiin seutukunnallinen yksikkö, jossa on ympärivuorokautisen vastaanoton arvioinnin tutkimuksen ja sen integroituminen siihen avotyöryhmään ja siihen avoperhetyön työryhmään ja painopiste kotiinpäin suuntautuvassa työskentelyssä. Ja näitä tulisi jokaiseen seutukuntaan ja tietysti ison kaupungin osalta vahvat rakenteet ja sille maakunnalliset tukiyksiköt, jotka taas on liittyneenä siihen OT-rakenteeseen, jossa se osaajatiimit, jotka pystyy jalkautumaan peruspalveluilta sinne OT-tasolle ja näihin sijaishuollon ja tarvittaessa ja niiden seutukunnallisten yksiköiden tukena, mutta myös jalkautuen niihin peruspalveluihin, neuvola, päivähoito ja koulu. Ja meillä on nyt käynnistymässä kaksi tämmöistä seudullista pilottia, jotka molemmat valmistellaan seuraavien viikkojen aikana ja ne lähtee liikkeelle ensi elokuussa. Toinen on Vakka-Suomen pilotti, eli Uudenkaupungin Laitila ja niiden neljän pienen kunnan ympärillä. Ja sitten toinen tehdään nimenomaan tämmöisenä ympärivuorokautisen laitosyksikön ja avopalveluyhdistelmän, joka tapahtuu Raisiossa. Hyvä, kiitoksia. Täältä on Pia Eriksson, haluaisi kommentoida. Joo, kiitos. Eli oikeastaan tuohon aikaisempaan vastaan, että miten me lastensuojelun kehittäjien verkostossa ollaan tätä asiaa pohdittu, niin ollaan sijaishuollon osalta tiedostettu ja huomattu se, että on paljon tarvetta valtakunnallisille linjauksille ja yhteisille asioille, ja ollaan pyritty vastaamaan osittain siihen toiveeseen ja haasteeseen nyt sillä, että ollaan luomassa sijaishuollon kansallisia laatukriteerejä, jotka tulee sitten tukemaan maakuntia siinä ohjauksessa ja hankinnassa, kilpailutuksessa. Ja sitten ollaan toisaalta myös lähdetty luomaan perhehoidon osalta tämmöistä mallitoimintaohjetta maakuntien käyttöön. Eli näillä kahdella asialla ollaan valmistauduttu siihen sijaishuollon maakunnallistamiseen. Joo, kiitos Pia. Siellä takana on puheenvuoro. Kiitoksia. Sanna Virtanen, Happia Oy. Mä oon täällä itse asiassa yrityspuolen edustajana tällä hetkellä. Ollaan rakentamassa tuolla varhaiskasvatuksen ja koulujen puolella tämmöistä digitaalista oppimisratkaisua tuonne hyvinvointikasvatukseen ja hyvinvointioppimiseen. Ja erittäin mielenkiinnolla ollaan mukana erilaisissa kumppanuuksissa. Ja mä toivoisin vaan tästä LAPesta sitä, että tästä kun viestinnästä oli puhetta, että avatkaa rohkeasti tätä, koska täällä on meitä uuden tyyppistä yritystoimintaa myöskin varmasti rakentuu tämän äärelle. Ja ollaan mielellään pilotoimassa ja mukana näissä akatemioissa ja muissa, että voitaisiin tuoda sinne myöskin sitä omaa näkökulmaa. Eli siinä mielessä tästä toivon sellaista rohkeutta myös ottaa yrityksiä mukaan. Joo, kiitoksia tästä puheenvuorosta. Tietysti siinä aina tulee näin ainakin äkkipäätä ajatellen, että ei synny sitä sellaista tilannetta, että jotkut yritykset pääsevät, kun sitten lopulta toiset eivät, ettei siinä sitten tule tällaista kun ajatusta siitä, että toisia jotenkin suositaan, mutta sinänsä ajatuksena ja erityisesti varmaan maakunnan tasolla onnistuu ehkä sillä lailla, että päästään semmoiseen demokraattiseen lähestymistapaan, että mahdollisimman että kaikki pääsevät mukaan ilman, että syntyy tämmöistä suosimisen tunnetta ketään kohtaan. Mutta hyvää keskustelua, jatketaan ihmeessä ja uusiinkin aiheisiin saa siirtyä ja kommentoida ja kysellä, niin olkaa hyvä, Arjalo on siellä. On päällä. Olisin kysynyt tavallaan Varsinais-Suomen suunnasta nyt tavallaan sitä, että te puhutte siitä seutukunnallisesta tavallaan ja sitten että tavallaan siihen tulee tämmöiset seutukunnalliset niin kuin liittyen tähän lastensuojelukokonaisuuteen. Ja sitten oli
nostit esiin tämän osaamis- ja tukikeskusrakenteen siinä kanssa ja sen linkittymisen siihen. Kuinka te olette ajatellut, onko teillä rakentumassa niille 7 niin kuin alueelle, eli seutukunnalle, nyt myös sit perhekeskus, eli jonka kanssa te käytte tiiviisti tavallaan sitä yhteistä keskustelua, ja että tavallaan, koska tähän koskettaa tämä systeemisyys täysin myös perhekeskustoimintaa. On ajatuksissa, että esimerkiksi Vakka-Suomen pilotin osalta, niin siellä kun valmistellaan perhekeskus, niin nämä kaksi asiaa integroidaan nyt tässä pilottivaiheessa, ja se koko suunnittelu niin lähtee rakentumaan. Ja tämähän on tässä vaiheessa tietysti luonnostelua, että päätöstä ei ole olemassa, mutta päätökset siitä, että pilotoimme näin sen, niin se on tehty, ja sen valmistelu käynnistyy tällä viikolla. Saanko? Kiitoksia. Jatka vaan, jos sulla on vielä jotain. Tuossa äsken, kun viitattiin siihen, että hankintamenettely maakunnan sijaishuollon osalta, niin tämä on nousemassa isoksi kysymykseksi. Toisaalta se sivuaa sitä, että onko pienet yritykset mukana, onko kolmas sektori mukana. Meillä on 100 vuoden historia järjestöjen roolista lasten sijaishuollon ja avopalveluiden osalta. Meillä on pieniä yrityksiä ja pienten yritysten rooli on viime vuosina kasvanut voimakkaasti. Ja nämä varmaan erot on hyvin erilaisia tarjonnasta niin maakunnittain. Mutta samanaikaisesti, kun maakunnan järjestämiskeskustelua käydään, niin siellä tietysti ei päätöksiä, vaan sitä taustakeskustelua, joka on, niin puhutaan, että isot yritykset ovat niitä, jotka ovat palvelutuottajia ja liikelaitoksen kumppaneita, ja piste. Sitten saattaa olla se iso yrityksen alihankkijoitena pienet. Ja meillä ei ole varaa siihen. Tämä on nyt yhden lastensuojeluihmisen puheenvuoro ainoastaan, tämä ei ole meidän maakunta järjestämisasiakirjan laatijoiden puheenvuoro, vaan sanon sen lastensuojelun ammattilaisena. Meillä ei ole varaa siihen, että kolmas sektori jää jollakin tavalla sivuun, vaan meidän täytyy samanaikaisesti käydä valmistelua ja neuvottelua siitä, että heille syntyy tasavertainen rooli. Edellyttääkö se klusterin muodostamista maakunnallisesti niin, että se on mittakaavaltaan ja rakenteeltaan niin kuin kestävä partneri? Mutta joka tapauksessa meidän täytyy uudistaa se hankintamenettely, ja meillä on olemassa siihen mallit, jotka liittyy innovatiivinen hankinta, neuvottelumenettelyprosessi, ja tämän tuloksena meidän täytyisi pystyä myös tutkimaan allianssivaihtoehto, ja siitä yhtenä hyvänä esimerkkinä Tesoma-allianssi, joka on nyt 3 viikon ikäinen, eli se on käynnistynyt 9. päivä. Ja meidän täytyisi olla vähän rohkeampia, meidän täytyy tehdä loikka. Meillä on tietoa Suomessa siitä olemassa, esimerkiksi allianssi ja tästä neuvottelumenettelyprosessista. Meillä on Varsinais-Suomen maakunnan noin arvio on 80 miljoonaa sijaishuollon kustannuksista. Ja siinä ei kulmat paljon värähdä, kun tämä luvun sanoo. Mutta menepä sanomaan se palvelutuottaja yrityksille tai ylipäätänsä jollekin muuhun ympäristöön kuin tähän sote-ympäristöön. Niin ne huokasee syvään. Ja sanoo sitä, että valtava raha, sillä täytyy saada paljon aikaiseksi ja paljon laatua. Meidän täytyy tässä suhteessa olla kriittinen. Mä tavallaan niin kuin yllytän siihen, että meidän pitäisi seuraavien kuukausien aikana aika rohkeasti, väkevästi käydä näihin eri vaihtoehtoihin kiinni. Se on taputeltu se tie jo, joka liittyy tähän perinteiseen hankintamenettelyyn, jossa me ei päästä vaikuttavuuteen, emme päästä innovaatioihin, emme päästä asiakaslähtöisyyteen, eikä me päästä laatuun kiinni. Vaan me ostetaan suoritteita, joka ei tyydytä ketään osapuolta, puhumattakaan, että se vastaisi siihen lapsen ja perheen tarpeisiin. Hyvä, kiitoksia tästä tärkeän asian esille nostanut. Matti Rimpelällä oli sitten puheenvuoropyyntö siitä. Ole hyvä. Joo, mä jatkan suoraan tuosta äskeisestä. Tässä monivaiheessa keskustelussa sana laatu ei ole esiintynyt kovin montaa kertaa, eikä myöskään valvonta. Ja nyt mä mielelläni kuulisin lisää, että kun palvelut järjestetään lapsisuuntautuneesti ja lapsiperhesuuntautuneesti, mikä taho ja millä tavalla valvoo, että laadukkaasti toteutuu ja silloin kun ei toteudu, niin kykenee ryhtymään nopeasti toimenpiteisiin. Nämä lapset ja perheet on heikkoja asiakkaita. Eivät he kykene tätä
valvontaa suorittamaan, ja myös sen jääminen median varaan ei ole kovin vahva tulevaisuus. Onko tähän kommentteja, tähän Matin puheenvuoroon? Onko Maria-Kaisa vai... Mun tiedot on nyt yleisellä tasolla, että mä en vaan tiedä, että kenen pitäisi tietää, eli Marjo tai sitten muita lastensuojelukehittäjiä, koska siellähän on tämä valvonta-asiaan kuitenkin kehitystyötä tehty, mutta siinä on varmaan siinä on yksi aika iso pullonkaula tässä, jos ajatellaan nimenomaan niin lastensuojelun sijaishuollon valvontaa, että siinähän on niin ihan ydin asia se lapsen oma sosiaalityöntekijä ja se hänen ja lapsen suhde. Se on niin kuin se ensimmäinen valvonnan niin kuin kriittinen kohta, että jos se kohtaaminen ja henkilökemiat ja se yhteydenpito ei toimi, niin silloin se on vaikea saada tietoa sen lapsen kokemista niin kuin huonosta kohtelusta tai muusta. Et se on niin kuin ensimmäinen asia, että se pitää saada toimimaan. Ja silloin on niin kuin olennaista se, että niitä sosiaalityöntekijöitä on tarpeeksi suhteessa lapsiin ja että, he, niin kuin, että on niin kuin tietyt menettelyt ovat tähän kokonaisuuteen. Näin mä ymmärtäisin, kun tiedot on, niin kuin sanoin, että en ole tämän ekspertti, mutta toinen pullonkaula on se tieto ja tiedottaminen lapsille niin kuin heille ymmärrettävästi. Ja siinä voi olla, että me ei ole vielä ihan niin kuin tehty tarpeeksi, että pitäisi olla lapsille saatavilla semmoista ymmärrettävää tietoa siitä, että mihin ottaa yhteyttä, miten toimii silloin, jos kokee niitä tai niin kuin haluaa saada epäkohtia tietoa. Että siinä varmaan nämä osaamistukikeskuksetkin saattaisi ehkä olla jossain roolissa, että miten niin kuin kansallisesti se tämmöinen lapsille ymmärrettävä selkokielinen tiedotus tästä organisoitaisiin, mutta ehkä Päivi... Joo, Petri Liuksen Päivi jatkaa tästä, niin No, mä en nyt ota tuohon sijaishuollon valvonta-asioihin kantaa, koska mä ymmärsin, että Matti Rimpelä kysyi vähän laajemmin tästä laadun valvonnasta näissä uudistuvissa palveluissa. Ja en osaa vastata, mutta itseäni on kyllä mietityttänyt se, että nyt kun tavallaan rakennetaan tätä valtion maakuntiin suuntautuvaa sote-ohjausta ja arviointia, että miten se arviointi ikään kuin tavoittaa tai yltää niin kuin niin sinne ikään kuin matalalle arjen tasolle, että se tavoittaa ne palvelujen laatuasiat ihan kunnolla. Että jotenkin ehkä itsellä on sellainen ajatus, kun paljon puhutaan indikaattoritiedolla seuraamisesta, niin se tietyllä tavalla tavoittaa semmoisia väestötason trendejä, mutta että tavallaan mitä lisäksi vielä tarvittaisiin siihen, että ihan oikeasti voidaan katsoa, että onko ne lapsi- ja perhekohtaiset prosessit laadukkaita. Ja silloin tietysti tarvitsisi taas sellainen niin kuin määrittely siitä, että mikä on sitä lapsen hyvää kasvua ja kehitystä turvaavaa työtä missäkin palvelukontekstissa. Siellä on osittain yhteisiä piirteitä ja sitten siellä on sellaisia eriytyviä piirteitä. Että tähän olisi tosi tärkeää saada välineitä, että ne on tavallaan riittävän semmoisia sensitiivisiä tunnistamaan niitä laatuasioita, ne seurantavälineet. No kiitos Päivi. Matti jatkaa sieltä. No mä vielä täsmennän vähän, että se Eerika-tapaus on tämä surullinen keisi muutamia vuosia sitten, niin paikallisti hyvin tämän valvonnan ongelmat. Et siinähän vastuu kaadettiin perustason työntekijöiden päälle, vaikka kysymys oli selvästi systeemivirheestä. Niin millä tavalla me aikaan saadaan sellainen tilanne, että reklamaatiot käsitellään asianmukaisesti, syntyy ne sitten... perheen, siis asiakkaan taholta, taikka sitten tavallaan muulla tavalla todetaan, että asiat eivät ihan perustasolla toimi, ja sen jälkeen syntyy reklamaatioita, niin miten ne käsitellään sillä tavalla, että ne johtaa todelliseen analyysiin, eikä vain perustason työntekijän syyllistämiseen? Joo, ole hyvä, Aulikki. Joo, tuossa... valvonnassa on niin kuin monta ulottuvuutta ja muistan tämä, mikä Matti Rimpelä tässä, jos mä oikein ymmärsin, myöskin ajaa takaa on se, että
että kuka valvoo tai pitää huolen siitä, että tässä muutosvaiheessa niin kuin lasten ja perheiden työntekijäsuhteet ei kaikki mene niin kuin uusiksi. Ja, varmaan tarkoitit muutakin, mutta mä ymmärtäisin näin, että meillä on erityinen vastuu niin kuin huolehtia siitä, että se asiakastyön taso ei nyt niin kuin muutu niin suuresti, että monen lasten ja perheen niin kuin tilanne ja auttajatahot niin kuin pirstaloituu tai menee ihan uusiksi. Mä en suinkaan väitä, että mulla on tähän lääke, mutta mä vaan sanoin ja sieppään tämän seutukunta-idean, joka tuolla oli aivan erinomainen, että jos siellä alueilla nyt jo voitaisiin ikään kuin ruveta rakentamaan niin kuin semmoisia yhteistyökuvioita, vaikkapa seutukuntapohjalla. Mä en tiedä, mikä se väestöpohja on, mutta maakunta on varmaan monissa tapauksissa vähän liian isokin seutukunta. Ja siellä niin kuin nyt jo suunnitella, että esimerkiksi niiden kuntien välillä, joissa on vähän lastensuojeluasiakkaita, niin huolehditaan siitä, että miten se seutukuntatyöntekijä, kuinka se ottaa vastaan ehkä semmoisen, jonka asiakassuhde ei voi jatkua niin kuin sen entisen kunnan työntekijän kanssa. Et sen takia tämä ennakoiva niin kuin työskentely kuntien kesken ja näiden asioiden niin kuin miettiminen ihan sieltä lasten ja perheen ja työntekijöiden näkökulmasta käsin on tosi tärkeä. Ja se on kyllä mun mielestä osa myöskin tätä tiekartan rakentamista, ettei kaikki kaadu päälle sitten, kun niin kuin maakunnat tulee voimaan. Et meillähän oli siinä kuormaraportissa niin kuin yksi ehdotus juuri tämä, että jo niin kuin kuntien välillä syntyy yhteistoimintaa, että ne, joissa asiat menee hyvin ja ne, joissa kuormitustilanne on sietämätön, niin muodostaisivat tämmöinen verrokkiparin, että katsottaisiin, mitä on opittavissa niistä kunnista, joissa niin kuin on onnistuttu ratkaisemaan. No se ei ole tietysti ainut syy verkottua, vaan se olisi nyt juuri tämä tulevaisuuden rakenne mielelläni sitten jossakin vaiheessa kuulen tässä seutukunta niin kuin rakenteesta myöskin enemmän, koska se voisi olla semmoinen porras, jota kautta niin kuin siirrytään ja voidaan estää se, että kaikki asiakassuhteet niin kuin katkeilee sitten kerralla. Sehän on tosi, tosi iso kysymys. Oikein hyvä, että nousi esiin. No, kiitos. Varmaan tämä on LAPE 2.0 asioita, että tähän pitäisi enemmän miettiä ne systeemit, mutta erityisesti korostaisin niin kuin asiakaskokemuksen arvioinnin menetelmiä, että meillä on todennäköisesti niitä liian vähän, eikä ne ole systemaattisia, että en tiedä, että oletteko te kukaan kehittänyt niitä omien maakuntien LAPE-kokonaisuuksissa, että kertokaa, jos olette, että oppilashuollossahan oli tavoitteena lapsi- ja nuorilähtöinen oppilashuolto, että oletteko te siellä miettinyt, että mikä siinä olisi se lapsen ja nuoren kokemuksen arviotapa, että Tuolta Maria-Kaisa pyydetty puheenvuoroa siitä ihan Almussin Uudenmaan pääkaupunkiseudun jompikumpi. Kiitos. Pia Grippemäli pääkaupunkiseudun hankkeesta ja just niitä sijaishuollon asioita enimmäkseen vastuusuunnittelijana pyöritän. Mä olin tuohon valvontaan kommentoinut sen verran, että meillä on valvonnan, niin kuin sijaishuollon valvonnan kehittäminen yksi osa-alue ja me ollaan lähdetty sillä tavalla ehkä rakenteesta, että Uudenmaan kunnat tekee nyt tänä keväänä yhdessä niitä valvontakäyntejä, eli lähdetty tekemään ikään kuin maakuntatasosta yhteistyötä nyt jo. Helsingissä on hirveän vahva varmaan maanlaajuisesti uskaltaa aika rintarottingilla sanoa, että meillä on sijaishuollon valvontaan olemassa oleva rakenne, jos on paljon hyvää. Totta kai sitäkin pitää kehittää. Mutta siellä on esimerkiksi lapsen kuuleminen, lasten haastattelut olemassa jo. Ja nyt me ollaan vähän puhuttu siitä ei ole vielä mitään kättä pidempään, mutta kyllä me ajatellaan niin, että tulevaisuudessa, jos meillä on järjestäjän puolella toimiva maakunnantasoinen valvontayksikkö, niin että siellä myöskin valvotaan niitä avohuollon palveluita ja niitä perhesosiaalityön tarjoamia palveluita, että se pikkuhiljaa tavallaan se osaaminen ikään kuin laajenisi ja se yksikkö pystyisi tekemään. Itse ajattelen, että siinä mielessä tämän uudistuksen yksi hyvä puoli, yksi niistä monista on ainakin se, että tosiaan se valvonta ja se tuotanto erotetaan toisistaan, koska tällä hetkellä aika monissa paikoissa omaa palvelutuotantoa valvoo linja niin sanotusti. Ja mä ajattelin, että tässä on niinku sellainen niinku selkeä epäkohta omasta mielestäni, joka nyt tulee korjatuksi ja kävi uudistukselle mitä tahansa, niin Uudenmaan kunnilla on ollut aika vahva yhtenäinen näky siitä, että valvontaa tehdään jatkossa yhdessä anyway.
Et sillä tavalla näitä ollaan kehittämässä, ja puheissa on ollut myös se, että kehitettäisiin niitä ryhmämuotoisia lapsen kuulemisen tapoja, ehkä jotain pelillistä, ehkä jotain sen tyyppistä niin kuin siihen haastattelujen rinnalle ja aikuisten. Niin kuin, mutta tietenkin sitten ne epäkohtailmoitusten selvittämiset on vielä oma asiansa, mutta ihan tämmöinen ennakollinen valvonta, että se olisi systemaattista, ja toki mietitään nyt myöskin Uudellamaalla perhehoidon ja valvonnan asioita työstävien ryhmien yhteistyönä ensi kuussa istumme alas miettimään erityisesti perhehoidon valvontaa, että mitä toimeksiantosopimussuhteisen perhehoidon valvonta on, paitsi sitä sosiaalityön puitteissa tapahtuvaa lapsikohtaista prosessin valvontaa. No, kiitoksia. Ja Marke pyytää sieltä. Hyvä. Täällä. Niin Marja-Kaisa, kysyit sitä asiakaslähtöisyydestä ja tästä, mitä opiskeluhuollon kehittämisestä, tämä lapsi- ja nuorisolähtöistä, että miten nämä niin kuin nyt aiotaan toteuttaa, niin se koskettaa se kysymys niin kuin koko sitä opiskeluhuollon muutenkin, siis sitä, myös sitä niin kuin yhteisöllistä työtä ja myös sitä opiskeluhuoltoryhmän hyvää työmallia, mihin juuri olemme tekemässä pohjatekstiä lukuun, opiskeluhuoltotyön arviointi. Ja silloinhan siinä niin kuin tärkeä osa siinä arvioinnissa on se asiakaskokemus. Ja opiskeluhuollon asiakkaita ovat ne kaikki lapset ja nuoret ja osittain vanhemmatkin. Ja ollaan esimerkiksi kentältä kerätty, pyydetty erilaisia malleja, millä lailla he tämmöisiä arvioita tekevät. Niitä on aika vähän sitä, että niin kuin asiakkaalta kysyttäisiin, että olemme törmänneet erilaisiin kyselyihin, joita tehdään esimerkiksi opettajille. Ja kysytään, että miten opiskeluhuoltototeutus on tosi tärkeä asia, mutta että jos opettaja arvioi esimerkiksi sitä, että miten ne lapset on ollut osallisia, niin se tuntuu niin kuin jotenkin hassulta, kun ne lapsetkin on siinä saatavilla. Että opettaja toki voi oman työnsä näkökulmasta arvioida sitä, että miten se opiskeluhuolto on toteutunut. Eli kyllä tässä varmaan on niin kuin paljon semmoista tekemistä, ja me ei varmaan sen meidän opiskeluhuoltoryhmän hyvän työmallin oppaan aikataulussa pystytä kehittämään sitä kyselyä, vaan se jää tämmöiseksi niin kuin jatkotyöksi, että voitaisiin tehdä semmoisia hyviä malleja, mitä voitaisiin ehkä käyttää sit muissakin palveluissa, että miten lapsilta kysellään ja miten sitä asiakaspalautetta kerätään eri lailla. Mutta sitten vielä siihen liittyen, kun sanot myös siitä, että lapsille semmoisia ohjeita, että mistä he voi hakea apua, niin sellaista ollaan myös suunniteltu tässä kouluosion kehittämisessä, eli se liittyy sekä tähän opiskeluhuoltoryhmän hyvään työmalliin ja opiskeluhuollosta tiedottamiseen koulussa, että sitten siihen asiakaslähtöisen, lapsi- ja nuorisolähtöisen opiskeluhuollon kehittämiseen. Että ollaan molemmissa työryhmissä ja työskentelyssä pohdittu, että tarvitaan opiskeluhuoltoonkin jo tämmöisiä omia, toki sä puhut varmaan niin kuin laajemminkin palveluista, ja sitten ollaan myös lapsiasiavaltuutetun toimiston edustajien kanssa keskusteltu siitä, että lapset tarvitsevat tämmöisiä heille sopivia tiedotteita heidän oikeuksistaan ja esimerkiksi heidän tietojensa käsittelyssä vaikka niin kuin opiskeluhuollossa, että mitä se tarkoittaa, kun he menevät jonnekin palveluun kertomaan asioistaan, niin minkälaisia oikeuksia heillä on esimerkiksi niihin tietoihin liittyen tai minkälaiset säännöt niin kuin säätelee niiden työntekijöiden toimintaa, että minne heidän tietonsa joutuvat. Että nämä on tärkeitä, mutta mä pelkään, että meidänkään osiossa me saa näitä nyt ihan valmiiksi, ehkä vähän alulle tässä tämän LAPE-kauden aikana, mutta ehdottomasti sit niin kun se on ihan normaali kehittämistyötä sekä valtakunnallisesti että varmaan alueellakin. Joo, Katja halusi jatkaa tähän, ilmeisesti siellä takana on vielä sitten puheenvuoro. Niin. Ja missä? Okei, hyvä. No sitten sinne. Joo, kiitos. Tämä laatu ja arviointi, niin sehän on hirvittävän iso asia ja siihen voi tulla monesta tulokulmasta ja aina niin kuin mä ajattelen lähtökohtaisesti niin, että mikä on se mieli ja merkitys, että miksi jotakin arvioidaan tai että miksi me tarvitaan, niin kuin, miksi me ajatellaan laatua. Ja nyt sitten mulle tulee tässä niin kuin tekee mieli, mä oon hyvin siellä niin kuin
yritän pysytellä siellä asiakaspinnassa omassa kokemusmaailmassa ja ajatuksissa. Ja mulla tulee tässä niin kuin sellainen, ei nyt mikään hieno malli, mutta ajatus siitä ehkä Poisson ja arviointikulttuuriin niin kuin nojaten, että mitäs jos jokainen työntekijä, jokainen ammattilainen, joka kohtaa asiakkaan, niin arvioisi. Arviointi kuuluu jokaiselle ja että sen pitäisi olla jatkuvaa, niin ainakin osaltaan sitä asiakaskokemusta, että mitkä on sellaisia asioita, mitä tulisi jokaisessa kohtaamisessa arvioida. No ainakin yksi tulee mieleen, että koitko tulevasi kuulluksi. Toinen voisi olla, että koitko, että sinulla oli aidot vaikutusmahdollisuudet omassa asiassa. Ja se, että vaikka meillä ei olisi mitään mallia muuta, mutta tämä ainakin olisi yksi, niin kuin mä sanoin, että se ei ole mikään helppo tehtävä, jos jokainen ammattilainen, että millä tavalla toimintakulttuuri muuttuu, millä tavalla me siinä saman tien, kun me ollaan kohdattu se asiakas, niin otetaan tavaksi kysyä, että no ihan tällaisessa tasavertaisessa hengessä. Aina se ei välttämättä tunnu ihan luontevalta ja meillä on tästä jonkun verran kokemusta, kun me ollaan puheeksi ottamisen kouluttajakoulutuksen yhteydessä kokeiltu siihen sisältyvän arvioinnin näkökulmasta näitä kysymyksiä. Ja kyllä ammattilaiset sanoivat, että todella vaikeaa on kysyä siitä omasta juuri tekemästään työstä saman tien asiakkaalta, että kun pitäisi päästä siihen ajatteluun, että tässä ei niin kuin välttämättä arvioida minua itseään, vaan sitä tilannetta ja sitä kohtaamista. En tiedä, tulee vaan niin kuin tämmöinen ihan sieltä asiakaspinnasta. Tätä me jokainen voidaan testata ihan siellä omassa arkityössä. Joo, kiitos Katja. Meillä on nyt 3 puheenvuoroa pyydetty ja anteeksi, jos mä en ole nyt ihan osaa järjestyksessä näitä jakaa, kun kuuntelen itsekin, niin intensiivisemmin. Aloitetaan sieltä takarivistä ja sitten sulle oli puheenvuoro ja Pälvi, jos sitten. Niin. Mä kommentoisin. Meillä on menossa 6 pilottia, joista 3 on kunnan tuottama lastensuojelu avopalveluiden ja perhetyön arviointi ja 3 sijaishuollon palveluarviointia. Sieltä on joitakin näkökulmia nyt nousemassa. Meillä on 5 arviointia tehty ja 6 on työn alla, tai 5 ja 6 on nyt työn alla paraikaa ja niiden valmistelut. Ensinnäkin kuntien omaa palvelutuotantoa ei arvioida. Valvotaan varmaan, jos sieltä tulee viranomaisreittejä pitkin kanteluita ja lähdetään tekemään niin kuin selvitystä. Ei ole arvioinnin kulttuuria. Ei ole rakenteita, eikä ole tavallaan niin tapoja. Toinen piirre, joka tässä on niin havaittavissa, on se, että valvonta, arviointi, laatu ja kehittäminen on kaikki erillisiä asioita. Ne ei muodosta kokonaisuutta, ja siinä on yksi sellainen kohta, johon meidän kannattaisi varmasti kiinnittää niin huomiota, että valvonta on aina laadun kehittämistä ja sen vaikuttavuuden parantamista, samalla tavalla kuin kaikki arviointi. Ja että siitä syntyy niin kuin yhteinen laajempi viitekehys. Ja että kaikki pitäisi olla niin kuin tasavertaisesti, kattavasti arvioitua. Ja sitten semmoinen yksi niin kuin hämmentävä asia on se, että meidän tässä palvelusektorissa, kun me kaikki tiedetään, mikä on arvopohja, kuka on asiakas, mikä on arvopohja ja mikä merkitys sillä on ihmisten hyvinvoinnin ja elämän kannalta. Mutta meillä ei ole fasiliteetteja, meillä ei ole niin kuin määriteltyjä resursseja arvioida, kehittää ja viedä näitä asioita niin kuin eteenpäin. Se ajatellaan, että se syntyy jostakin niin kuin tuosta pöydän sivusta tai pahimmillaan kynsien alta se homma. Ja se täytyy ihan samalla tavalla kuin missä muussa tahansa palvelukehittämisessä, missä tahansa tai tavaran tuottamisessa, niin se on investointi siitä, että saadaan parempi vaikuttavuus ja laatu. Ja tämä näkökulma täytyisi nostaa nyt tässä meidän keskustelussa tämän vuoden aikana esille, että me oikeasti nostetaan sen merkitys ja arvo tähän kokonaisuuteen, sille annetaan raameja, sille annetaan maakuntatasolla resursseja ja sen kanssa tehdään kovasti töitä, koska se mikä on vahvistuu koko ajan, että meillä on kentällä ihmisiä, jotka ovat valmiita tekemään ja kehittämään sen työn, kun sinne annetaan niin kuin edellytykset. Ja nyt tämä on viitekehyksellinen haaste ja ruutia pöytää, niin varmaan tapahtuu 5 vuodessa aika paljon Suomessa. Joo, kiitos. Jos siellä oli seuraava sitten. Loppusanat. Hei, puhun PKS Lape-opiskeluhuollon tiimin puolesta.
puolesta ja vastaan siihen kysymykseen, joka täältä edestä tuli. Me ollaan PKS Lape opiskeluhuollon tiimin ja työryhmän kanssa keskitytty tähän asiakaspalautteeseen, asiakashyötyyn. Me ollaan erikseen kehitetty asiakaspalautemalli, missä huomioidaan tai kerätään palautta yksilökohtaisesta että yhteisöllisestä opiskeluhuollosta. Ja palautetta kerätään sekä yksikön, eli varhaisopetusyksikön, koulun tai oppilaitoksen henkilökunnalta sekä opiskelijoilta että heidän huoltajilta. Eli me saadaan näin laaja tieto siitä, että mikä se opiskeluhuollon tila on ja mihin pitäisi puuttua. Sitten me ollaan myös kehitetty malli liittyen sinne yksilökohtaiseen opiskeluhuoltotyöhön ja siellä siihen asiakashyötyyn. Ja tämä malli, joka me ollaan kehitetty, niin on nimenomaan lapsilähtöinen, nuorilähtöinen. Ja se arviointi toteutetaan yhdessä sen lapsen ja nuoren kanssa. Eli mietitään että miten hän voi, arvioidaan siinä asiakasprosessin alussa hänen hyvinvointiinsa liittyviä teemoja myös asiakasprosessin aikana sekä lopussa. Tällöin me nähdään että miten, millaista ehkä vaikuttavuutta meidän työllä on. Kiitos. Joo, hienoa, kiitos. Pälvillä oli sitten vielä puheenvuoro, ja nyt varmaan se sitten jääkin tämän keskustelun päätöspuheenvuoroksi. Noin, kiitoksia. Matti nosti esiin ihan tärkeitä asioita. Laatu, vaikuttavuus ja valvonta on asioita, jotka kuuluvat sinne asiakasprosessiin, niin kuin äsken kuultiin, ja ne kuuluu jokaisen kuntaan ja jokaiseen maakuntaan, mutta varmaan sitten jatkossa ne on myös sellaisia asioita, joiden kehittämisessä ja eteenpäin viemisessä kannattaa hyödyntää sitä OT-rakennetta, eli kannattaa ikään kuin koota voimat ja yhteistyöalueittain viedä sitä kehittämistyötä eteenpäin, että täytyy pitää silläkin listalla. Joo, hyvä, kiitos Pälvi tästä. Ja kiitoksia kaikille, oli aivan erinomaista hyvää keskustelua. Ja nythän meillä on aikataulussa seuraavaksi lounas.